Niin nyt se tuli, ensimmäinen paketti. Tämä on pehmeää. Avataan. Tiedän mitä täällä on. Sitten on tekin kohta. Oottakaa hetkinen. Nyt ne on vihreä viimein. Ja siis housut mitkä on nyt. Ja Perttuli. Tuulosti. Ja tervuspaketti. Kunnossa mulla on hetkengät. Tässäkin huomioon vielä. Pitää tilata joku päivä paitoja. Vittu. Jota siis sinne tullut yksi kengä, joka huomenna pitäisi tulla. Tämä postissa on tulossa, ei ollut tämän postiin kerinyt. Siisti. Tähän muusta tippu täällä tekee. Yeah. Joo, ihan siihen näköiset. Ottakaa heikko, mä sanon toisen kuntoa luokkeeni. Tällaista. Ihan ok. No, luokki on tyhjä nyt. Joo, tosissaan nuo kengät tuli. Ja sitten nuo housut tänne. Huomenna tulee yhdet kengät. Eikö morjens?